Toitossa on mä ja mun tiimi. Pitämässä palveria meidän liittolaisen kanssa. Toitossa on Snoviks, meidän basen yläpuolella tulossa tappamaan meitä. Mutta se ei saa meitä kaikkia tapettua, niin se tarvitsee jonkun auttamaan sitä. Mutta jotta te ymmärtäisitte, mistä mä puhun, meidän täytyy mennä muutama minuutti ajassa taaksepäin. Kun me tultiin baselle, niin meitä vastassa oli jotain odottamatonta. Mut mulla ei ole siis videomateriaalia. Mutta joka tapauksessa Jojotin ja Snoviks koitti tappaa meitä, mutta siitä onnistumatta. Mutta mä janosin kostoa. Niinpä mä lähdin pienelle kostoretkelle. Ootas. Tosta. Ootas. Mitä mit? Mä pahoillani Flux. Ei. Mä en tiedä miksi tapaatte sitä. Mä en miksi. Mä en miksi. Mutta tää ei riittäisi. Älä lyö mua. Mitä? No, ette te oo betrejaamassa mua. Ette te oikeesti. Sori Aksu, mutta mä viedään nää armorit sille, kelle nää kuuluu. Mutta loppujen lopuksi kun miettii, niin onko näitten tappaminen kummiskaan niin hyvä idea? Katsos, jos sä tapat kaikki tällä servulla ja ounaat, niin sulle tulee niin paljon ops, ettei oo mitään rajaa. Ja näin kävi mulle. Täällä, okei. Okei, voitetaan täällä. Okei, miten tässä käy? Yritän olla mahdollisimman niinku vähän rieffatampi. Oho, ja se on shitpex. Oho. Painin vitu se oli. Vittu, mulla ei ole mitään vitun saksia. Älä vittu, mä avasin joku vitun fullaksen. Se vittu nappi siinä. Ei vittu ääs. Tää on aika kiva, kun tässä on tää. Ai vittu. Aksu palkkaa sut. Ei voi mitään. Mä en tiedä, mutta mulla ei oo nyt sitä mun supermiekkaa, koska mun 5 veikätettiin sen kaa. Ne on sen purhiseikkari, joita 5 veikätti, kun mulla oli miekka. Ei ollut hirveen siisti. Toi ei nyt ollut vielä edes mitään. Kattokaa tää. En mä tiedä. En mä tiedä. Mulla ei oo ruokaa. Jumpataanko me näin vai ei? Saanko mä ne käpit? Odota. Prah. Me katsotaan niitä tarkittaa mua. Tai Fluuliksia, koska Fluuliksilla on huono. Nonni. Mä kuolen. Häh? Jumppaaks ne? Mua jumpata. Mä jumpata. Tuunko auttaa? No tulkaa! Tänne. Mä tuun. Joo, perse!
No missä? Toka Pearli. Niin se pearras. Tänne. Fluvix. Onko Fluvix auttamassa? Jumpataan. Apuja! Takas Missä? Fluvix, onko sulla pottuja? Fluvix, pottasi. Pottako? Pottasi! Tule. Mistä? Vittu. No missä sen on Pearlin? Tuu väkeä. Tuolla on kummatkin. Ai vittu on huonompaa. Ero käppä. Okei. Mä oon tässä! Oh fuck. Nää jumppaa mua. Kuolee, kuolee. Mä pukaan. Mut mä polttaa. Okei, mulla on aina yksi eläinen aivan. Se ei saa. Kuulee. Pakottaa mennä strenaalla. Tää on mun vikas strenaalla. Tule! Apua, mä oon yksi hope. Mä oon puoli hope. Mä oikeesti klutsasin ton, mitä paskaa. Ei mulla pearlei. Fluvix, älä yksin hakkaa. Mulla ei oo Trollman! Mä ihan 530. Aksu tulossa auttaa. Mulla ei oo fairessua. Mä en voi. Oh, mä ollaan kaikki. Apua. Mä en rupaa popsista kätteen. Aksu on täällä. Aksu! Flulix kuolee! Mulla ei oo fairissa kans sekka. Eikä oo mulla se. Mennä tsekka. Joo, Aksu kättää sardii. Parsa varo! Mä siis auttaa jo tapettu. Mulla ei niitä potioille efekti. Mulla oikeesti menee turhaan tosi pahasti. Mulla ei oo fairessua, mä kuolen. Aksu, mä en pysty 2 veikestä. Mut pystyt katsoa pasti. Mä oon kusas. Mä kuolen. Se kuolee! Aku selkä. Aksu hakkaa vaan mua. Mulla ei oo Mulla fairessua. menee turhaan tosi nuija. Aksu kuolee. Flulix! Onks kellan pulloja? On. Mun tähti. Mun dura toi haluaa. Se on musta samalla. Hakakkaa Trollmania. Trollmanilla ei oo pottui. 190. Apuja! Mä kuolen. Pitäis pottaa siis miekko VI. Hakataan mua 2 ja 1 tätä. Tää ei käpännyt. Mennään tänään. Okei, mulla on vaan. Nää puhutin mua. Aksu kuolee. Tuli fairessua. Mä paikkaan tosi turvallisesti täällä. Mulla ei oo fairessua, mua tarkitetaan. Mä tarkittaa mua, kun mulla ei oo fairessua. Fluvix, älä kuole, please. Tilanti mua, eikä tuolle. Hakka Aksu! Apua. Trollman jää! Mä kuolen! Okei. Mä en voi. Eikä mulla loppu kaikki efektit. Mulla ei se Siitä loppu kaikki efektit. Ei oo mitään. Mä tuun auttaa. Auttakaa! Trollman jää! Mun kanssa ylkätään! Fluvix, älä rullaa! Täällä on pieni tura. Oh fuck, mä kuolin. Okei, mulla on 90 turaa helmetissä. Sillä on 90 turaa helmetissä. Ei oo pulloi. Trollman kuolee! Se ei oo käpännyt pitkä aina! Jäi! Aksu rullaa! Aksu rullaa! Mäkin luuttaa, saanko mä luuttia oikeesti? Ei kun tulkaa auttaa Aksusa!